No, Pekingin lähteen niin hyvä joukkue, kun me pystyttiin rakentamaan valmennustiiminä. Kilpailukykyinen joukkue, joka taistelee ihan varmasti kultamitalista siinä, missä mikä tahansa muukin joukkue. Jees. Eli kaikki tietää, että KHL loppui edellisellä viikolla jo, ja tosiaan ensi viikolla on tarkoitus näiden KHL-pelaajien kanssa niin kokoontua ja leirittää heitä ensi viikolla, ja sitten ensimmäinen päivä sitten kokoonnutaan myös loput, ketkä pelaa muiden maiden sarjoissa, ja lähdetään toinen päivä sitten Pekingiä kohti, että et tiukat sillä lailla viikot myös näille, ketkä ei pelaa sarjoissa ensi viikko, ja sitten onkin jo meno sinne. Että. Se on ihan aika vaikea. Ei pysty vertaamaan vuodesta, mitä viime vuonna tapahtui ja mitä nyt on eri pelaajia paljon. Ja sen näkee pelihän, sen näyttää sitten, kun lähdetään nyt pelaamaan että tällä joukkueella, että mitä se tuo tullessaan. Että laadukas joukkue oli keväällä, niin kuin se tuloskin oli ja oltiin lähellä. Ja kova usko on tähän joukkueeseen kanssa, että tulos tulee olemaan hyvä, mutta ei pysty millään niin kuin vertaa sitä joukkuetta, ketä ei ole vielä pelannut peliäkään.